Henkilökohtaistamisen aalto on tullut reformin myötä ammatilliseen koulutukseen ja kaiken ikäiset tarvitsevat erilaisia toteutustapoja opiskella, varsinkin yhteisiä tutkinnon osia. Oppimo tarjoaa loistavat mahdollisuudet tähän. No, Oppimo on tarkoitettu kaikille opiskelijoille. Se on tarkoitettu sellaisille opiskelijoille, ketkä tekee opintoja itsenäisesti. Oppimo on paikka, johon opiskelija voi tulla silloin saamaan siihen ohjausta. Monta kertaa meillä on sellainen tilanne, että opiskelija tekee täysin itsenäisesti. Me halutaan Oppimossa tarjota opiskelijoille myöskin ohjausta. Sellaiset opiskelijat, ketkä on jo opintoja takana, voi tulla tänne Oppimoon jatkamaan opiskeluja ja saada opettajalta ohjausta. Tämä Oppimo on paikka meidän erityisen tuen tarpeessa oleville opiskelijoille. He saa täältä erityisopettajalta tukea. Suurin hyöty opiskelijalle Oppimosta on se, että hän saa siellä opetusta ja ohjausta. Jos meillä on sellainen opiskelija, joka vaikkapa on 4 päivää viikossa töissä, hän voi tulla 9 päivää viikkoa Oppimoon saamaan opetusta ja ohjausta vaikka matematiikkaan tai kieliin. Eli opiskelija hyötyy siitä sillä tavalla, että molemmat opinnot, sekä ammatilliset että yhteiset opinnot, sujuu yhdessä. Ja meillä on täällä tenttiakvaario, jossa opiskelija voi suorittaa ytönäyttöjä, matematiikkaa ja kieliin. Eli hän voi saada niin kuin digitaalisella näytöllä osaamisen tunnustuksen omasta osaamisesta. Tämä soveltuu myös itsenäiseen opiskeluun. Eli opiskelija voi tulla tänne tekemään ihan itsenäisesti opintoja ja sitten mahdollisesti pyytää opettajalta siihen apua, jos tarvitsee. Oppimo mahdollistaa opiskelijalle henkilökohtaisen opetuksen. Opettajan on mahdollisuus nopeuttaa sen opiskelijan opintoja, jos opiskelija on jossain aineessa hyvä ja pystyy tekemään sen nopeammin kuin muut ryhmässä opiskelevat, niin silloin opiskelija pystyy Oppimoon tulemaan suorittamaan vaikka tentin tai niin edelleen. Toinen vaihtoehto, mitä sitten ollaan mietitty, niin Oppimossa opiskelijan olisi helppo tavata ohjaushenkilöstöä esimerkiksi loma-aikoina tai vaikka ilta-aikaan semmoista päivystysluonteista, esimerkiksi kuraattorin palvelut tai psykologin palvelut olisi mahdollista loma-aikoina keskittää Oppimoon, jolloin yhdestä paikasta löytyisi sitten useamman toimijan palveluita. Se olisi myöskin henkilöstölle mukavampi niin, ettei loma-aikana olla yksittäisinä toimijoina eri koulutaloissa, vaan sitten oltaisiin yhdessä paikassa keskitetysti. Oppimo tarjoaa työelämälle ja yrityksille mahdollisuuden tämmöiseen matalan kynnyksen kohtaamispaikkaa opiskelijoiden kanssa niin, että esimerkiksi työturvallisuuteen liittyviä koulutuksia voitaisiin pitää Oppimossa tai rekrytointitapahtumia, kolmannen sektorin toimijat, ammattiliitot, opiskelijaliitot voisi olla esimerkiksi Oppimon asiakkaita tai miten se nyt halutaankin sanoa, mutta niin, että opiskelijat voisivat kohdata täällä heidän edustamiaan tahoja ja sitä kautta sitten saataisiin niin kuin matalampi kynnys siihen, että opiskelijat siirtyy työelämään. Avoin ammatillinen oppilaitos toteutuu Oppimossa ihan täydellisesti. Me ei ole ajateltukaan, että tämä toimisi 8 ja 16 välillä, vaan myöskin ilta- ja loma-aikaa. Täällä pystyy opiskelija tuossa 247 tilassa tekemään itsenäistä opiskelua ja käyttämään myöskin meidän avointa ammatillista verkko-opetusmateriaalia, mikä on netissä.